Tervetuloa Tukholmaan. Pyydämme teitä pitämään turvallinen kiinnitettynä ja matkapuhelimien sekä muut elektroniset laitteet lentotilassa, kunnes kapteeni on saavuttanut turvallisen merkkivalon. Tarkistatte lähtiessänne henkilökohtaisia tavaroita ja koneeseen. Toivomme, että olette liikkeelle kanssa täällä Sassin lennolla. Tosiaan, tervetuloa uudelleen. Mina damer och herrar, välkommen till Stockholm. Vi ber er hålla säkerheten fastspända och mobiltelefonen samt andra elektroniska apparater i flygläge ända tills kaptenen har släckt ljuset under säkerheten.